No niin, morjesta, se on Teri täällä näin ja tervetuloa Super Smash Brosin pariin. Ja tosiaan Wii U-versio, tänään on perjantai ja tää julkaistiin juuri tänään. Ai että. Ja olisi tarkoitus pelailla Classic Modea, eli se on vissiin täällä Games and More. Kyllä, challenge yourself with Classic Mode plus Solo, Minigames and Training. Ja kyllä, Classic Modea lähdetään ja varmaan Mariolla lähdetään pelaamaan. Let's go! Choose your fighter! Mä oon vähän... Joo, mä en oo millään vielä pelannut, että pistin vaan pelin sisään ja updateasin. Ja random, joo. Captain Falcon. Kyllä me Mariolla lähdetään, koska ekaa kertaa kumminkin pelataan. Ja vähän yritin äsken näppäimiä kattoo, mut sitten en mä enää muista niitä näppäimiä, et katsotaan mitä tästä tulee. Mario! Start! Ja mikäköhän me otetaan? Ei saatana, heating up, not enough gold. Vittu, mä en kyllä uskalla tuolla 5.7 lähtee. Mennään kolmosella liikkeelle ja sitten otetaan niinku challengeen lisää aina jaksoittain. Eli mä tarkoitus oli pelaa niinku niillä karaktereilla, mitkä mua kiinnostaa tai millä mä haluan pelata. Ja mitä hittoa? Ei, tää on ihan erilainen kuin toi, mikä toi on toi 3DS-versio. Siinä mennään semmoista linjaa pitkin, mutta tässä on näköjään vähän valita, että mihin menee. Tää näyttää hyvältä, kun tässä on Pokemoneja. Mä menen sinne. Niin tosiaan, tarkoitus olisi, että mä pelaan Classic Mode eri hahmoilla ja niistä teen sitten videoo. Missä mä oon? Apua. Oh my god, katsotaas. Joo, ton special. Mä en osaa yhtään pelaa, mikä mä oon? Joo, tosta tekee ton liikkeen. Tosta tekee ton hyppy. Sitten mistä se ottaa kiinni? Missä mä oon? Vitsi, tässä menee sekasi. Oh, Luigi lähti sinne. Oho, siinä oli vesipyssy. Mä oon ihan hukas, kun mä oon pelannut sitä 3DS-versiota pitkään aikaa. Oi! Mä tykkään tästä näin, kun tässä voi tämän Quick Smashin tehdä tällä siistikellä vai miksikä nää kutsuu tätä. No, missä mä oon? Oi, siitä lähti molemmat. Greninja, ui, mikä Zoroark siellä on? Lopeta! Se veti kunnon Night Slashin, saatana. Tule sitä Greninja! Game! Okei, se oli vähän liian helppo. Nyt mä suurin piirtein tiedän näppäimet. Ois pitänyt vähän harjoitella, ei. Aluksi ensin. Oi vittu, siellä on Lucario. Vitsi. Mennään kyllä tänne Lucario. Tää varmaan kuuli ätti Lucario, mega Lucario. VS. Lucario! Battlefield. Oi, päästään Battlefieldiin pelaamaan. Ei päästä. Ui vittu, sieltä tulee oras vielä. Oi. Elikkä tosta ottaa... No, sieldi. No, nyt se heitti se. Ui, sillä on flamethroweri. No, yössä saatana. Mistä tää teki vesipyssy? Se oli vissi... Oh! Not very effective. Tässä vetää flamethroweri, vetää firepaale. Effective, super effective. Mikä toi jo? Hyi helvetti! No, pitiinkö sun mennä Lucario lyömään sitä? Hyi vittu! Millä sä nää väistät? Millä tää ottaa itemi? Pois! Noi, tosta... Miksi mä menin matalaksi? Vittu, älä oo... Tosissas! Joo, varmaan sä sait se pokepallo. Oho!
Joo! Obama Snow, saatana. Mitä? Toi oli vahinko. Sori, Lucario. Ootas nyt. Tosta vetää. Joo. No, anna mun tehdä jotain. Mun pitää pelaa tätä paljon enemmän, että musta tulis pro. Oho. Se oli vahinko. Oi, hirveä takavoltti. Shadow Blade. Standard Issue Arm Cannon. Ja Goldia. Goldia! Round 3. Nyt mun on pakko mennä tänne. Eik! Liikaa ihmisiä. Team battle. Choose teammate. Greninja. Saiks mä vaan Greninja? Mitä helvettiä? Giant Ganondorf! No aika reilu tiimi, jos noilla on joku Giant Ganondorf. Mun pitää ottaa Toon Linkki. Hui saatana. Hui! Donkey Kongi, me pois! Pois! Ui, vittu Ganondorfi! Oh! Pois! Mitä hittoa? Noi, siitä lähti vähän vettä. Noi. Ui, siinä on Master Ball! Hyvä Greninja, susta on jotain hyötyä. Mä en nyt oikein tajuu mitä tapahtuu. Näytöllä tapahtuu niin paljon asioita, että tota... Hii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 
Tuo Greninja on pro. Se on pro. Takas, tuu takas. Game! Mä ois tehny mitä? No, kiitos kummiskin. Musta tuntuu, että mä en tehny mitä. Greninja teki kaiken. Aha, nyt jäi. Joo, sinne meni Giant Ganondorf. Kiitos vastaan, me nyt pelataan. Onks noin metallisia vai mitä noin? Itse asiassa mennään tänne näin. Tänä näyttää paljon... Tää näyttää kaikista helpoimmalta. Ness and Wilger. Skyloft. Mitäkään tästäkin tuu? No! Oi! Mä saan jotain tehdä nyt. Elikkä A on tää niinku perusnäppäi. Sitten special on B. Et vittu, otas tän... Paska. Mitä tapahtuu? Mitä tapahtuu? Et tee mitään puita sinne. Hei. Noi. Kyllä niinku huomaa, että mä en oo paljon pelannut Smashia. Ui, CPU. CPU. Mikä tuo oli? Villageri. Noi. Metacross. Ei! Se veti Artquake. Ottakaa vettä. Mitä? Miksi mä lensin noin paljon? No, ota kiinni, ota kiinni, ota kiinni. Hui. Varmaan siellä tuli toi, mikä toi Wind Wakeris toi, mikä jäpä toi oli, mä edes muista enää. Noi, sinne meni Nessi. Tuliks tosta Giant tosta Villagerista? Oh! Oho, oho! Se oli vahinko. Onneks mulla on kaksi elämää? Reilu kerho. Tuus nyt tänne näin, niin taistella. Oi, se oli nätti, se oli nätti! Kimmatti sillä vitun viitalla. Zelda Wind Waker. Se oli nätti. Nyt teet taas vaihtoehtoja ollenkaan. Mennään tuonne.
Greninja. Nyt molemmat on shineja. Shiny Greninja. Hui! Take that water. Hei, Mario Kart. Mikä onka? Ui. Mä aina unohdan, millä tää protektaa. Just noin, hyvä! No. Otas nyt poske, meinasin sanoo. No, tänne. Ui, sinne lähti linkki. Mitä täältä tulee? Mikä tää? Oho, väärä näppään taas. Mihin mä osuin? Mitä vittua tapahtui? Mä osuin vaan johonkin kattoon ja mä lensin siitä. Ui! Tuus nyt tänne linkki. Aaaa! Noho, väisti. Hyi! Noi. Mikä tää? Se meni sinne. Game! Mä en oikein tajunnut, mitä siinä tapahtui. Osuus myöhän niinku johonkin kattoon tai johonkin. Tai vetiks joku auto mun päälle. Crazy orders. Päästämme nyt Master Handiin vasta. Mitä? Mii Fighter Team. Fighting Me Team. Battlefield. Boomerang. Ui. No, lentäkääs nyt. Nää pitäis olla ihan helppoa. Vetää vaan Young Manin Gasmanin lyöntiä, niin melkein yhdestä lentä. Oi! Se oli nätti. Fireballs. Oi, mitä vittua! Se oli nätti. Oi vittu! Antakaa mulle se laatikko. Noi! Ei. Ei noisa tää. Noi! Mikä toi B on? Huo! Joku räjähde. Ai, kun silppo on niin mukavasti. Sä lennät nyt, saatana muija. Bam! No, meni huti. Oi, 163%! Noi. Ei taas! Mä tapoin itteni. Vitsi, mä oon looseri. Mario! Oh, väärä isku. Hui, mä luulen, että tipuin. No hoi, oliko se siinä? Game! Kyllä. Se oli siinä. Vähän vaatii totuttelua. Päästään nyt Master Handiin vasta. VS. Master Hand. Mitä? Tässä ei saa valita, että... 3DS-versiossa saa valita, että meneekö se tuota Crazy Handiin vasta. Tässä ei saa. Se oli... Oliko se niinku... PewDiePie Pro-fisti? Oi vittu, heti tuli pitsläppi. Oh. Ei tunnu missään. Oi, pommei tulee niska. Ei, tää on veemäinen, kun toi puristaa ja sit sä nukahdat. Ui! Kuokas nyt. Oh. Ei tuntunut missään. Noi! Mikä? Musta aukko! Apua! Kuolkaas nyt! No! Jätkät lyö!
oi, melkein kuoli. Hohoho. Noi. Voi vittu. Ei tuntunut missään. Bzzz, laseria. Oh. No, ei riitä. Vittu, onneksi on yksi elämä vielä. Ette nyt rupea mitään tennistä pelaa. What the fuck? What the hell? Mitä vittua? Kuolkaa nyt saatana paskiaista. Oh, niin vähän jäljellä nää HP. Noi! Se oli... Oliksi Master Hand vai Crazy Hand? Siin meni toinen. En mä tiedä kumpi on kumpi. Ei ala tipu Mario. Final results. Sieltä tuli vähän Young Mani Cashmania. Nyt tuli tämmöset rauhoittut musiikit. Bam! Ja Mario Amiiba. Sieltä se tuli. Pitääkö tässäkin hakata lopputekstit, niinku tossa 3DS-versiossa? 3DS-versiossa. Pitää, ui, päästään hakkaamaan. Donkey Kongilta on helppo, kun rummuttaa tossa keskellä, niin se melkein hakkaa kaikki, ainakin 3DS-versiossa. Tuolla yläkulmassa oli vähän... Oi. Ei tästä on... Ai, tästä tulee itemeitäkin. Oi. Yläkulma. No. Oh. Mitä mä saatan B? No, ota se saatana. Noi. Se oli nätti. Oh. Voinko mä saada tätä kokonaan? En. Loppuu tekstit. Oi. Piitsi esi. Oh. Pakko saada 100%. Vaikka sit saa vissiin vaan lisää rahaa, ei siitä oikein mitään muuta hyötyä. No, lisää tekstejä. Noi. Yläkerta enää. No vittu. Come on. Otan nyt se yksi. Noi. Pari nurkkaa enää. Ui, siitä tuli ihan räjähdykset. Noi. Ei, mä en saa noit ylänurkkia. Ei. Fuck you! Fuck Nintendo! Items used. 95%. Ai, siinä oli alanurkassakin, mä huomannut. Ei, mä oon ihan paska. Okei, okay, hieno kuva. Hits. 224. Relvinit. 9. Joo. Kiitos kullasta. Aha, tästä tulee vielä joku Mario-video. Pium. A new foe has appeared. Challenger approaching. Holy shit! Me päästä jotain vastaan. Mikä tää Falco? Let's go! Take my water! Oh! Liian OP. Oi, se käy päälle. Mitä? Tuu nyt tänne, tuu tänne. Noo. Oh. Missä me ollaan, apua? Tajuu ees mitä tapahtuu. Kuole. Hyppää tänne alas. No, mitä hittoa? Noo.
Oi, nyt osoitin kolikko jumpi. Oi, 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 oi. Miten tuo on noin vaikee? Tule tänne. Okei, mitä tapahtuu? Destroyed. Oh, vittu kuole. Noi. Hei, kuole. Ei, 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 ei. Kuole. Oh. Mua oikeesti jännittää. Niin mitä vittua? Oho! Vitu pelle kuole. Ei se pääse ylös. Oi, sellit in smash, se oli siinä. Vitsi, mua jännitti, kun mulla oli toi 120%, niin melkein kuolee yhdestä iskusta. Falco joins the battle. Clear classic for the first time. Huh. Se oli jännä kakka. Tosiaan, lopetellaan tää jakso tähän näin, ja meikäläinen Teri, me nähdään seuraavassa jaksossa. Se on morjes. Sellit in smash!